Tässä on raja. Hei, tuolla kyllä jotain ihmisiä juoksee täällä. Ei ihmisiä kuin zombeja varmaan. No zombeja, ei vittu. Ei vittu. Siis Niillä on iso armeija. Saakeli. Tästä alkaa se alue. Kattokaa, tässä on tämmöiset varoitukset. Tui verta. Kato, se on verta. Kato verta. Kuva. Hetkone. Verijälkeen. Tää jätkä löysi tämmösen. Elikkä, no tuolla myös! Ei tuollakin! Turpakin. Miksi te nauratte? Väreä kuin paska. Täällä ei... Se on hänkä. Hei. Mä veistin. Joo, tehdään meidän nuoti. Ai niin, tehdään vielä sisälle. Ei täällä mitään voi sytyttää. Mä teen tästä semmosen. Joo, että joo. Tää jätkä, tää vittu pelleilee meidän kanssa. Mitä sä teet sille? Hei jätkä. Anteeksi. Nouse ylös. Tappoit sen vai? En tappanut. No niin näet, se nousee ylös. Pysykää tässä. Mä olen kuullut. Miksi sä vet sille? Pysykää tässä! Pidä sitä kameraa vaan. Ei pidä siinä. Tää on tämmönen pieni juttu, mutta... Pidä sä vittu tätä kameraa, mä saatan.